Niin Markku, viimeinen tunti siitä. Viimeinen tunti on lähtenyt käyntiin, kyllä. Näin on kuule asia. No, onko tavoitteita viimeiselle tunnille päästä maaliin? Niin... No, sanotaanko näin, että kun jaksas tämän viimeisen tunnin vielä tuossa istahtaa oikein kunnolla, niin se homma on sitten siinä, että tota niin, on ollut raskas, on ollut kyllä tämä 24 tuntia, että se täytyy sanoa. Ootko jo analysoinut syitä siihen? Joo, tiedän tarkalleen. Kuukausi, niin kuin tämä edeltävä kuukausi tämä pyöräily, niin se on ollut mulle erittäin rankka. Ja kaksi edellistä yötä, nyt tämä kolmas yö täysin valvottuna, niin siellä on se, siellä on ne jutut. Eli lepo ja palautuminen lepo. Ei ollut ihan Ei ollut tähän näin. No, ei muuta kuin satulaan. Ei muuta kuin satulaan, kyllä se homma siitä iloksi muuttuu. Mm. Joo. Taas se kävi toteen se minun juttu, mitä mä oon koko yö itselleni hokenut, että sunnuntai kello 12 tulee, ajoin tai olin ajamatta. Ja taas se tuli. Loppukiri, niin otin tähän, joka tuo vähän näin. Niin kun ei sitä oo muuten vähäkään vuotanut. 2.5 minuuttia. Tämmöistä vauhtia, jos olisi ajanut 24 tuntia, olisi mennyt 1200 kilometriä. Ehkä seuraavalla kerralla. Vähän levänneempää. Vistymä. Lukuvuodat ihmeistä. Niin oli. Rullalta. Tiedätkö, jos mä lähdin sitä rullalta, niin sä olis äkkiä tuolla seinässä. Ja viimeinen minuutti olen pyörähtänyt käyntä. Kuusikymppiä on rikki. Kahdeksankymmentä kilometriä tunnista. Kuusisataa neljäkymmentäyhdeksän wattia. Se on siinä. Ja Markku. Voi että. Hieno suoritus. Ai että. Se tuli se sunnuntai 12. Paljon kilometrejä nyt on. Matkaa taittuu. 816. Ja 100 metriä. Saanko tuota niin tämän käden tänne? No pane nyt se sen. Se on hiina ja hiina, että se yltää. Voi voi, kun on näin kuvittunut. Paljon keskinopeus on? Pikkusten vähän 39. Jos saan sitä toista kättä, niin mä pikkusen ensin putsaan tuolta sormea.
Nyt on tajukankaalla sitten. Sitten vähän nipistää. No niin tämä. Nyt oli se pahin vaihe. Se oli siinä. Katsotaan, minkälaiset tuota, niin, sokerit niin, puristat on. Siitä peukalle. No niinhän minä teen. Se on niin iso tuo sun tuota, niin, niin hauis, että se on siinä ja siinä, että se saa aina mitattua tuo. Nyt se ei halua nauttaa ollenkaan. Niinkö? 6,7 sokeri. Onko se hyvä vai huono? Se on niinku normaali. Se on aivan normaali. No niin. Sulla on pysynyt tuolla. Hyvät juomat. Tiedätkö, se on just näin. Niin. Se on hyvät juomat. Ja 125 on nyt syke. Siellähän nousi tuossa lopussa. Ottiko se? Nää paineet 212 ja 96. Kyllä sitä on vähän tehty töitä nyt. No on tehty jo. Huhhuh. No terveen paperit saat kuitenkin minulta. Hyvä tietää. No jos emäneltä kysytään, niin ei saa. Se oli siinä. Nyt minä nousen täältä pois. No uusia koitoksia varten nämä mittarit. Mitkä on nyt sitten palautumistoimenpiteet? Itse asiassa palautumistoimenpiteet kuulee jo alkoi tuossa puoli tuntia sitten. Sanoin tuossa huoltaja tyttärelle, että napsauttaa oikein semmoisen terästetyn Speed & Kilsin annoksen ja vähän vettä, ei paljon vettä. Ja sen mä jo kiskasin tuossa. Ja nyt heti tämän perään vejän sitten ne samanlaisen terästetyn satsin Endurancea. Ja sitten tänä iltana menee varmaan vähintäänkin 2 litraa vielä menee niin kuin Extreme. Ja niin Endurancea plus sekoitettuna siihen Speed and Killsia ja pikkusen strengthia, että saadaan pikkusen enemmän valkoista siihen. Niin semmosia satsia menee varmaan 2-3 vielä illalla. Ja vielä huomenna. Huomenna niin kuin samalla tyylillä mennään eteenpäin. Että palautuminen on periaatteessa jo aloitettu. Ja niin kuin tuossa äsken kuultiin nuo sokeriarvot, niin että ne oli ihan niin kuin normaalit, niin se on niin kuin helppo lähteä tästä eteenpäin viemään tätä projektia sitten. Koska sä luulet, että oot niin sanotusti täydessä tikissä taas? No nyt minä en muutamaan päivään näitä hommia tee, että roppa palautuu äkkiä tästä hommasta. Että muutaman päivän päästä periaatteessa voisi vetää sitä jo pitkiäkin lenkkejä. Mutta ajattelin, että viikon nyt on ihan rauhassa. Että en tee mitään, kun ehkä käveleksi vaan ja teen sen tyylistä juttua. Mutta sitten hermosto ottaa vähän enempi aikaa, mutta siihen on hyvä se Speed & Kills. Sitä mä halusin heti ottaa tuohon ja silti sitä mä otan niin kun suhteessa enempi kuin Endurancea. Että kyllä se sieltä aika nopeasti sitten niin myös hermosto tulee perässä, että se tulee kyllä hittaammin kuin roppa. Että. Selvä. Olisiko suihkun paikka? No kyllä mä luulen, että jos isäntäväkin antaa käydä suihkussa, niin... Eikö se onnistu? Onnistuu. Mahtava juttu. Silloin mä olen käymään kohta suihkussa. No niin, onnittelut Markku. Kiitoksia oikein paljon. Joo, kiitoksia oikein paljon.